No niin, täällä Kokkolassa ottelu KPV ja TPS välillä päättynyt 0-0. Haastattelussa kotijoukkueen valmentaja Christian Sund. Miten näit äskeisen 90 minuuttia kotijoukkueen valmentajan silmin? No joo, kyllä mä oon pettynyt, että me ei pystytty hakemaan voitto tänään. Että mun mielestä me hallittiin suurin osa tää peli. Että ja ainut tilanteet, mitä Tepsi sai kun vastahyökkäyksessä, että ehkä meidän virheistä, mutta harmittaa ja mun mielestä se oli semmoinen, mitä pitempään se peli eteni, sitä parempi mekin oltiin, että oltaisiin niin kuin ansattu voitto tänään. Joo, näytti tuonne kuuluttamaan käsinkin, että se pelillinen pallonhallinta oli pääsääntöisesti kotijoukkueella, että TPS:llä oli tosiaan siinä ekapuolen lopussa ja vähän tuossa tokajaksolla pieni vaihe, mutta muuten pääsitte aika hyvin viemään sitä peliä. Kuinka paljon oli tuossa taktisessa mielessä, olitte miettinyt tuota Kyle Kuringan nostamista tuohon keskialueelle tuosta topparin paikalta? Oliko siinä jotakin tekemistä tämän riskin mahdollisten vastahyökkäysten kanssa ja sen kontrolloimisessa? No, se oli kyllä yksi syy, mutta myös se, että riippuu sitten miten vastustajan prässä, että me joudutaan niin hirveästi pelaa maalivahille, että välillä avataan kolmella, välillä neljällä, että se oli ehkä enemmän sitä saatiin parempi niin kuin kontrolli ja se luomaan sitä ylivoimaa sieltä keskeltä. No niin, teillä jatkuukin sitten kolmella vierasottelulla, että kotikenttä jää hetkeksi sivuun ja seuraava ottelu on keskiviikkona Jaro vastaan Kapissa ja luulisi, että niin kahden tasurin jälkeen niin paikallisottelu ja Kapin myötä semmoinen niin varmasti herättää joukkueen taas tämän pienen pettymyksen jälkeen. Niin millä eväällä Jaron kimppuun? No kyllä mä uskon, että hyvällä itsenluottamuksella. Nyt me nähtiin, me pystytään hallitsemaan pelejä niin kuin tämän sarjan ehkä parhaimmisto vastaan. Että kyllä mä uskon, että me lähdetään hyvällä itsenluottamuksella Pietasaareen keskiviikkoon. Otetaan vielä ihan nopeasti loppu. Onko tulossa mahdollisesti pelaajia loukkaantumistuvalta keskiviikoksi jo, tai sitten seuraavaan vierasotteluun, oliko se Mikkelissä? Joo, katsotaan nyt päivä kerrallaan, että sitten katsotaan, onko meillä pelaajit. Kiitoksia Christian sun tästä. Kiitos. No niin, vierasjoukkueen käskyttäjä Mika Laurikainen saapunut haastatteluun 90 minuuttia takana, 0-0. Miten näkee vierasjoukkueen käskyttäjä ottelun tänään täällä Kokkolan keskuskentällä? Hyvä piste ja hyvä puolustuspeli. Varmaan tämän kauden paras ehjä kokonaisuus sen osalta. Hyökkääminen, me tultiin tänne, tiedettiin miten KPV pelaa. Chris on tehnyt tosi hyvää työtä joukkueen kanssa ja pelaa hyvää pallonhallintapeliä. Tiedettiin, että siinä saa juosta paljon perässä, niin ajateltiin, että päästään niistä vastahyökkäyksistä paremmin. Ja päästiin hyvillekin paikoille. Oma peli sekoitti Jesper Carsonin loukkaantuminen sellaisessa vaiheessa, kun meillä alkoi peli vähän niin kuin kulkee. Ja se pikkasen sekoitti varmasti tätä. Täytyy katsoa vähän sitä jälkeenpäin, miten paljon. Toisen jakson pallolliseen peliin tietenkään tyytyväinen, kun emme saatu sitä toimia ollenkaan. Ja täytyy katsoa, mistä se johtuu. Mutta edelleen puolustuspeli hyvä. Me toppari Jannis Lamkahets pelasi ensimmäisen pelin meidän kanssa. Oli mun mielestä tosi hyvä, positiivista. Umar tuli kuuden viikon sairaslomalta kentälle. Saatiin hänet mukaan pikkasen. Niin paljon tällaistakin positiivista siinä. Joo, teillä jatkuu sitten taas vähän päinvastoin kuin kotijoukkueella, niin nyt pääsitte kotiotteluiden kimppuun ja taisi olla kolme seuraavaa oli merkattu teidän kotipeleiksi, eli Kapin peliä. Kaksi sarjaottelua, niin saatte varmaan myös lisäboostia siitä kotiyleisöstä. Mutta millä mieli Ilvestä haastamaan? Sieltä tulee Veikkausliigajoukkue keskiviikkona vastaan. Niin. Mä laskin, että siinä on vielä HIFK:kin siellä välissä, että emme ihan kolmea päästä, mutta päästään haastamaan ja meillä saa sellaiset kaverit myöskin näytön paikkaa, mitkä tuossa olisi voinut tänäänkin olla ehkä aloituksessa. Saadaan siitä tuoreet jalkoja. Mutta ottelutahti on niin älyttömän tiivis, että se pitää kyllä huomioida varmaan kaikkien joukkueiden. Tämä kauden alku on tämmöinen perinteinen. Pienessä pakkasessa pelataan paljon. Sitten kun tulee kaunis kesäkeli, niin sitten se on kerran viikossa. No, teillä tulee nyt paljon otteluita lyhyen aikaan, niin varmasti helpottaa sinänsä, että olette saaneet aika myöhään joukkueen kasaan. Ja onko vieläkään täysin kasassa, niin saatte niitä pelikokemuksia yhdessä, että kuinka paljon uskot, että nämä pelit tässä toukokuun aikana vielä kehittää teitä ja missä vaiheessa TPS:n peli on tällä hetkellä? No kyllä se nyt tuosta näkee, että ei se täysin valmista vielä ole, ja sitten kun siellä on tuoretta jätkää niin kuin kentällä, niin ei se voikaan olla, mutta kyllä se tästä koko ajan kohenee ja jos nyt verrataan parin kuukauden takaiseen hetkeen, niin ollaan menty paljon eteenpäin monessa asiassa ja siihen mä oon kyllä ihan tyytyväinen. Näin, kiitoksia vierasjoukkueen käskyttäjä Mika Laurikainen.